IoT:n järjestelmärakenne. IoT:n rakenteessa näkyvintä osaa ovat nettiin kytketyt laitteet ja käyttäjän käyttämä sovellus. Väliin mahtuu palvelimia, kiintolevyasemia, pilvilaskentaa ja tietoturvaa. IoT:n järjestelmärakennetta voidaan ajatella tasoina. Ensimmäisellä tasolla anturit keräävät ja tuottavat mittausdataa. Tietoa keräävä pääsääntöisesti passiivinen anturi on IoT-tiedonkeruujärjestelmän perusyksikkö. Antureiden keräämän tiedon avulla ohjelmoidaan laitteet toimimaan halutulla tavalla. Antureita on useita erilaisia ja niiden mittaama data vaihtelee järjestelmän tarpeen mukaan esimerkiksi lämpötilasta nopeuteen. Toisella tasolla on tietoliikenne, jonka avulla antureiden tilatieto viedään pilvialustaan. Tietoliikenteen toimintavarmuus on kriittisen tärkeää sekä turvallisuuden että järjestelmän toimivuuden kannalta. Tietoliikenne liikkuu kiinteän julkisen, yrityksen lähiverkon ja yksittäisten laitteiden välillä. Kolmannella tasolla on tietovarastot ja pilvialustat, johon dataa tallennetaan pilvessä. Pilvialustat ovat palveluntarjoajan kehittämiä alustapohjaisia palveluita. Kokonaisvaltaisten palvelujen suurimpia tarjoajia ovat esimerkiksi Google tai Microsoft. Neljännellä tasolla on analytiikka, jonka avulla tallennettua dataa hyödynnetään. Analytiikan avulla kerätystä datasta tehdään liiketoiminnalle tai yksilölle hyödyllisiä päätöksiä, esimerkiksi tuotannon optimointia tai aktiivisuuden tarkkailua.